Hyvää päivää kaikille. Tänään tehdään karhin kastike ja siihen käytetään totta kai Blue Bondin kastiketta. Ja sitten pistetään vähän tätä Worcester souseen joukkoon. Henchiltä tuommoinen, näkyykö hyvin? Sellainen. Sitä pistetään vähän sinne joukkoon ja sitten vähän kaijannepippuria. Sitten vähän broilerin maustetta joukkoon kanssa ja totta kai sitten vähän sipulia. Ja sitten niiden kanssa vähän yleisperunaa. Sittenhän me tarvitaan siihen kanssa kanaa, 700 grammaa. Ai ai, että hyvää tulee kyllä. Mut ei mitään, hei, lähdetään tuossa kokkailemaan ja kiva, jos tämmöiset videot kiinnostaa teitä, niin lähdetään pistää perunat ensimmäiseksi tuohon kiehumaan. No niin, siinä on vesi levy kutoselle. Vähän pottuja joukkoon. Eli vähän huuhdeltiin vielä noita perunoita tuossa kattilasta käsin. Kansi päälle, omaiset on nähnyt. Sitten otettiin tähän toi Lötken iso 30-senttinen paistinpannu. Siinä sitten noin kanat paistellaan ja levy kutoselle ja kuohitaan sipulia vähän. Hyvä puukko temusta. Ollut kyllä todella hyvä toi puukko. Ei ole valittamista ollut. Noi. Sipulia kastikkeessa olla pitää vain vähän itkettävänä pisteekin. Sitten vähän öljyä pannulle. Pistänyt vähän sokkeria, ihan vähän karamellisoituu makeutta vähän. Levy hevoselle.
siinä vähän tota liettä päälle. Täällä on jonkun verran tota nestettä, jos näkyy, niin kaadetaan sitä vähän pois. Noin. Siitä kanat joukkoon. Todella hyvä tää lökken paistinpannu, että suosittelen hankkimaan. Ja yksi paikka, missä niitä saa, on Motonetti. Vähän kaikenlaisia. Patoja ja muutenkin sit noita hiilitehäspannuja kanssa. Hiilitehäspannuja löytyy kans tuolta Motonetista, niin kannattaa mennä kurkkaamaan. Sitten tehdään tästä Blöbondista karhikastike, niin tästä tehdään kastiketta. Sekoita yhden bussin sisään, mutta 1,75 litraa kylmää vettä tattilassa. Eli saa melkein 2 desiä laittaa. Mä oon yleensä vähän enemmän pistänyt tota vettä, mitä pohjassaan. Siitä on yleensä tullut vähän liian paksu, jos menee ohjeen mukaan. Sitten pistetään tätä Heinzin tota Worcester kastiketta. Aina mietin, että lausunko oikein sen ton verran. Siinä on kyllä varmaan aika paljon suolaakin tuossa Worcester kastikkeessa. Ei lisätä yhtään tota suolaa. Sitten tätä kaijannepippuria tuolle sopivasti. Roiskumauste. Mä en tota yleensä noita valmiskastikkeita, kun tehdään, mä lisään kyllä aina jotain muuta maustetta vähän joukkoon. Annetaan siinä olla hetki ja siinä annetaan hetki valmistua ja sitten aletaan lisäämään kastikepusseja joukkoon. Tai ei niitä pusseja sinne pistetä, mutta noin kastikkeet. Kastikejauhot niin sanotusti. Lisättiin nyt toi vettä tänne kattilaan. Nyt saadaan pistää nää. Näitä on 3 pussia ja sitten tuossa on 10 desilitraa saa tuota vettä. Niin pistetään nämä kaikki 3 sinne meni 1, 2 ja 3.
perunatkin alkoi kiahua just sopivasti. Levyä kolmoselle ja pieni koemaistiainen. Oikein hyvä. Tää sit tässä noin 10 minuuttia, 15 minuuttia vielä annetaan muhitton kastikkeen ja sit lähdetään syömään. Nähdään aivan kohta. Jodi, eli käs. Nyt alkaa vähän ole kypsiä jo meidän ainakin osa potuista. Joo. Palkeekin. Sitten kastiketta. Sitten vähän salaatti. Vähän tätä kuupin sekajuomaa, omena rypälle padelma. Siinä meillä on hyvän näköinen anto. On kyllä todella hyvän näköinen ja toivottavasti on makuinenkin. Päästiin kyllä äsken vähän maistelemaankin jo tuossa kesken ruoanlaiton, niin oli silloin jo hyvä. Niin. Oi oi. On kyllä aivan mahtavaa. Kyllä. Salaattikin on todella hyvä. Hyvä on jo. Eipä se kummallista tai. Aivan mahtava. Vähän mehua. Kyllä. Kyllä on niin hyvä, että oksat pois. Mä oon maistanut tota Blöbandin kastiketta ilman näitä mausteita kanssa, niin se ei oo ihan niin hyvä mun mielestä. On sekin hyvä, mutta tää parantaa vielä entistä enemmän sitä makua. Kannattaa ehdottomasti kokeilla. Mitäs toi kanapaketti maksoi joku 8 €. Sitten. Perunat maksoi joku 2 €. 10. Vihannekset sitten noin. Tänään paprikat ja tomaatit. Ja kuorhakut. Olisikohan tästä tullut sitten maksamaan joku
15€ reilu. Sipulit ja nää. 15-16. On kyllä hyvä. Mutta ei mitään hei. Kiva jos katsoit tänne asti videoja. Ehdottomasti seuraavaa on tulossa. Katsotaan vielä missä merkeissä. Ja todella mukavaa syksyn jatkoa kaikille sinne noudun toiselle puolelle. Ja ensi video. Se on moro.